ensi jaksossa. Mitä täällä on tapahtunut? Mitä? Mitä on tapahtunut? Mitä sillä on käynyt? Mitä? Mitä sillä on tapahtunut? Kone jotenkin sekosi. En tarkoittanut pahalla. Ei se mitään, mutta mitä kävi? Ei se periaatteessa mitään muuta ole käynyt. Mutta miksi ihmeessä sitä pyysit minut tänne? En minä itsekään tiedä. Sekopäistä elämää. Nyt tiedän pian. Vika on siinä. Että laitoin sanan väärin. Oletko varma? No, miksi en sanotaan joku ongelma, jos tietokoneen päällä? Niin, se on siis sen ongelma. Miksi ihmeessä? Miksi sitten ihmeessä minä teen silleen? Mistä minä tiedän? Ei se minun syyni ollut. Mikä? No se, että mitä minä teen. Siis oikeesti, toi tietokone on ihan kohta rikki. Siis se on jo, tarkoitat varmaan. Sulla on konekielto. Mä en voi uskoa, että sä oot täällä luuseri. Mun kämppis voisi olla vähän parempi. Vois vai? No, vois. Leikitäänkö jotain kauppaleikkiä vai? No en mä ainakaan, mä laitan musiin. No niin. Mä vieläkin unelmoin. Minä muistan, kuin olimme velkaista. Ne muistat. Silloin me pussailtiin vain hetkemme ja olimme iloisia. Katsoimme auringon laskua, se oli ihanaa. Olimme iloisia, kun luulimme, että olimme enkelin sylissä. Se oli ihanaa. Ne muistot olivat niin ihania. Mutta voi kun ne muistot olisivat vielä totta. Mutta ei ne vain ole. En ole nähnyt poikaystävääni vuoteen. Minun pitää varmaan unohtaa se hetkeksi. Tai jotain ainakin minun pitää keksiä. Että unohtaisin sen miehen. Ai kenet miehet? No tiedätte sen, ketä mä unelmoin ihan koko aika. Stomp. Kuules tyttöseni. Stomp tulee tänään käymään. Hän soitti tänne. Se tulee tänne tuolla, kuulenks mä? No. Mun pitää jotain keksiä näistä kirjoista. Mun pitää nopeasti laulaa 32 sanaa. Nyt se tuli. Onko nätti nyt meni? Moi. Ai moikka. No moi vaan. Ja siitä lähtien he olivat olleet koko päivän kahdestaan tästä päivästä eteenpäin. Kiitos katsojille. Siis tämä oli kakkosjakso samasta jutusta.